Muutama kuukausi sitten emme olisi uskoneet, että Euroopasta joudutaan lähtemään evakkoon. Yhtenä helmikuisena aamuna 2022 kaikki muuttui. Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja sodan alta evakkoja alkoi virrata Eurooppaan. Lähitulevaisuudessa näemme, mitä tapahtui Ukrainassa ja jatkuvatko Venäjän hyökkäykset muihin Euroopan maihin. Tätä videota tehdessäni myös Suomen kohtalo mietityttää, sillä olemmehan Venäjän naapurivaltio ja Neuvostoliitto on hyökännyt Suomeen aiemmin talvisodassa ja jatkosodan lopussa. Mutta palataan nykypäivästä takaisin talvi- ja jatkosodan evakokertomuksiin. Talvisodan alla ilomantsilaisissa itäkylissä pelättiin puna-armeijan hyökkäystä. Kesän ja syksyn sanomalehdissä ilmoitettiin Euroopan tilanteen heikkenemisestä ja asia puhututti ihmisiä myös Ilomantsin saloilla. Elokuun lopussa Euroopan maissa mobilisoitiin reserviläiset palvelukseen. Syyskuussa Saksa ja Neuvostoliitto valtasivat Puolan ja Viro teki yhteistyösopimuksen Neuvostoliiton kanssa. Samaan aikaan Suomessa alettiin säännöstellä polttoaineita ja muita tarvikkeita. Ilomantsissa aloitettiin jakaa YH-kutsuja 7. lokakuuta ja yleinen liikekannallepano alkoi 12. lokakuuta. Ilomantsin kirkonkylässä perustettiin erillinen pataljona 11 ja vahvennettu rajapataljona siirtyi Neuvostoliiton rajan läheisyyteen Kuolismaan, Liivusvaaran ja Vuottoniemen itäpuolelle Paakkalammelle. Rajan pinnassa olevia siviiliasukkaita käskettiin valmistautumaan evakointeihin. Rajan asukkaiden tuli laittaa käsin kannettavat tavarat kassiin tai reppuun ja sinne tuli varata muutaman päivän eväät mukaan. Asukkaat jäivät kuitenkin vielä asuinpaikoilleen odottamaan varsinaista evakuoitumiskäskyä. Liivusvaaran kylä evakuoitiin 27. marraskuuta. Ja juuri ennen talvisodan syttymistä myös Kuolismaan ja Vuottoniemen kylistä lähdettiin evakoimaan ihmisiä Ilomantsin kirkonkylän suuntaan. Melaselan kylä ja Hattuvaaran suunnan kylien evakointi toteutettiin jatkossa talvisodan syttyessä joulukuun alussa 1939. Itäkylien asukkaat ottivat mukaansa vain sen verran tavaraan, mitä kukin jaksoi kantaa. Myös kotieläimistä osa saatiin kuljetettua Ilomantsiin. Osa kotieläimistä jouduttiin muutamissa kylissä jättämään entisille asuinpaikalle kiireellisen evakuoinnin takia. Ilomantsista evakuoitiin talvisodan alussa 8. joulukuuta mennessä noin 10 000 henkeä. Heidän mukanansa siirtyi tuhansia kotieläimiä uusille asutuspaikoille. Ilomantsilaiset siirrettiin kuorma-autoilla ja Saarikiven linja-autoilla Kaltimon asemalle, jossa yövyttiin junavaunuissa, yksityiskodeissa, kouluissa ja myös kirkoissa. Evakkojen muodotuksesta vastasivat pääasiassa lotaat ja yksityishenkilöt. Kaltimosta matka jatkui hitaasti kulkevien junien kyydissä Iisalmeen. Ilomantsilaisia asutettiin talvisodassa Runninkartanon alueelle, Sonkajärven Petäyksen kansakoululle, Sonkajärven Sukevan kansakoululle, Vänninmäelle, Vieremän Valkeeskylälle, Iisalmen maalaiskuntaan ja Siilinjärvelle. Eniten ilomantsilaisia muutti Iisalmen maalaiskuntaan noin 4200 henkeä, Vieremälle noin 2000 henkeä, Sonkajärvelle 1700 henkeä. Ja lisäksi satoja ihmisiä Kiuruvedelle ja Varpaasjärvelle. Talvisodan evakoista kymmeniä haudattiin Sonkajärven Sukevan kylän Lahnakankaan hautausmaalle ja useita myös Iisalmen hautausmaille. Osa heistä kuoli Neuvostoliiton lentopommituksissa. Ilomantsin itäiset kylät Hullari, Vellivaara, Lutikkavaara, Ontronvaara ja Melaselkä
ja niiden itäpuolinen alue jäi rajan taakse Neuvostoliittoon rauhansopimuksessa maaliskuussa 1940. Talvisodan päättyessä maaliskuussa 1940 pääosa ilomantsilaisista muutti jo kesäksi takaisin Ilomantsiin. Asuttiin sukulaisissa, seurakuntien tiloissa ja kouluilla. Kesän ja syksyn aikana useat ilomantsilaiset aloittivat uudisrakentamisen ja elämä jatkui uusilla asuinpaikoilla aina kesään 1941 saakka. Jatkosota alkoi Ilomantsissa liikekannallepanona 15. kesäkuuta 1941 ja varsinaiset sotatoimet alkoivat Ilomantsin rintamilla 10. heinäkuuta. Ilomantsin asukkaista lähti evakkoon rajan läheisistä kylistä ja osia myös kirkonkylästä, yhteensä noin 1500 henkeä. Pääosa heistä jäi Ilomantsin ja Enon alueelle asumaan. Jatkosodan loppuvaiheessa neuvostojoukkojen lähestyessä Ilomantsin aluetta heinäkuussa 1944 määrättiin ilomantsilaiset taas kerran evakkotaipaleelle. Ilomantsista lähti noin 6700 henkeä evakkoon Sonkajärvelle, Vieremälle, Iisalmeen, Varpaasjärvelle, Kiuruvedelle, Sukevalle ja Pyhäjärvelle. Heidän mukanansa evakkopaikkakunnalle kuljetettiin noin 5000 kotieläintä. Jatkosodan päätyttyä evakot palasivat takaisin Ilomantsiin pääosin talven ja kevään 1944-1945 aikana. Muutamia ilomantsilaisia jäi asumaan evakkopaikkakunnille. Toivottavasti lähitulevaisuudessa, jos koskaan, meidän ei tarvitse lähteä evakkoon. Tämä on minun ja varmaan monen meidän toive.